No niin. Tervetuloa suuren videon pariin. Tässä videossa totta kai pelattaisi taas. Hello Neighbor 2. Mä saat siinä jo. Ja vittu kun lakaa. Mitä helvetti? Mikä toi oli? Miks mä svalaan tänne? Mä en tiiä. Yes. Eli mitä mä nyt viimeksi sain tästä talossa selvittäisi? En oikein mitään, siis ylällä oli joku, tai sellään possun pään tämän väänsi. Täällä oli ainakin jotain. No toi. Onks täällä mitään? Tää nyt jotain pakko olla. Oh. Miks muuta tänne olis mennyt parkkuraa? Okei. Mitäs täällä on? Mikä äijälä täällä on joku saklin? No ei oo. No. Juu, ajatteliko papparainen tänne? Oh fuck. Yes. Kartan palane. Missä se kartta oli oikein? Oliko se ihan alimmalla? Alimmassa kerroksessa vai oliko se ylhäällä? Miks mä voin ulkopuolelta olla? Täällä on kans possun pää. Jos mä en oo kaikki possun päät väännä, niin sit varmaan tapahtuu jotain kalaa. No oli muuten ruma kala siinä. Onks vessas jotain? Hui perhana! Mä en tuonut tohon mee. Mä en varmanakaan mee. Mä en takas. Mitä helvet? Ai jo tästäkin pääsee. Ei tarvitse tulla. Tulee yhtään lähemmäs. Ei perhana! Miksi mä menin tänne? Kiva kun tietäis silleen, että mitä ettis. Tai niinku silleen. Kun... Mä en tiedä mitä pitäis niinku löytää. Siellä ylällä on se lapio. Tossa on aina resettois nää possut pää. Possut pää. Possujen päät. Siellä ylällä on se lapio. Mutta... Mä en kyllä tiedä, että... Onko täällä mukaan... Ei muuta. Ai niin se crowbar, se pitäis... Missäköhän se oli? Täällä oli se crowbar, tai se. Tuolla on kartan palan. Missäköhän se oli? Se... Saakelin crowbar asia, mikä se nyt suomeksi onkaan. Täällä on, kun tarvitsee jonkun avaimen. Minkä mä pistin sen? Tässä missäkään se on. Ihan huono. Miks mä toin nyt tänne voi kiivetä?
Sitten mä menen tästä tänne. Simon tyhmä. No mihin mä käytän lapioon? Mä nyt oon itseäni tappamassa. Onks täällä joku kuoppa tai joku semmonen? Tai kuoppa, mut semmonen. Mikä näyttää sitä, että jos jotain haudattu tai jotain. Ainakaan mun mielestä näitä olevan yhtään mitään. Missäkään se oikeesti on se mun... Mikä crowbar on suomeksi? Siis... Se on se... No. Se... Safe. Turva. Okei. Okay. Mä sitten tätä numeroitakin. Voi että numeroita. Juu. Voi että numeroita. Aha. Tuolta en kyllä huomannut. Avain vai mikä, joo. Tuolla, tossa. Niin. Mennäänpäs takas sinne alas. Tänne. Niin, ota se avain. Noin. Kartan palan. Ah, niin tuossa kartassa on numeroita. Ja sit ne ei me... nasta tänne. Ei tänne. Ne niinku näyttää sit sen, mikä värinen se on se. Niin, juu juu. Eli... Valkoinen on 1, pinkki on 0, sininen on 8. 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8 0 1 8
Sitten vielä kaksi muuta. Mitä nämä possun päätös tekee? Ei mitään. Oho. Mä pääsen takas sinne ylös kohta. Täällä on kartan palanen, mutta mikroppi tässä on jotenkin auki. Osaako kaikilla possun päällä se auki? Sitten vielä jos tuolla oli possun päällä. Ei tää possu, tää on kuin sika, mutta... Tällainen warthog. Pahkasika. Hei. Älä sammu. Vittu, sä ammut mua. Puolet mun invistä taas katos. Eikö tää on vähän laitonta ampua? En mä sua mitenkään uhkaa millään muulla tavalla kuin murtautumisella, mut en mä tiedä. Se on kyllä itsepuolustustappo, mutta silti... Et sä mua tapaa, mä kyllä teen miten mä en kuole sun haulikkoon, mä teen mitään kumipanoksia sä oikein mua, mutta voitko kiipeä sitä pitkin?
Siis eikö se osaa enää kiipeä vai? No niin, sitä mäkin. Siis miksi se siis miksi nää possut? Käykö se? Miksi nää, mä kuulen kun nää possupää ne, se käyttää niitä tota silleen usein niitä. B. B. Siis tää on magneetti. Ihan varmaan. Ei oo. Siis B on se magneetti. Ei tuo. RBFC. Joo, noinkin saada saatettu. Siis... Miks mä koko ajan unohan, missä se on se... Crowbar. Kun mä muistan se jossain kaapissa, mutta kun mä ikinä muistan, että millä kerroksella. Aha. Et sä nyt noin kaukaa osuu muhun. Ja miksi mä voin liikkua yhtään? Se on tässä aina. No mä uskon, että mä tää lapio enää tarvitse, mutta... Se voi nyt vaikka olla siinä. Perhana, kun pitäis löytää jotain kirjaimia. Kun ei se oo mitään... Vinkkiä tai mitään. No tossa on se possun pää. Aa. Niin, mutta tässä on ne... Noin korkeisi... Tohon se ei yltä, eikä siihen toiseenkaan aika korkealla. Eli vois nää korkeimmat eka. Täältä toin, täältä tämä. No ei mitään helvet. Täältä alakerrasta yksi ja mä vahingossa meille kuolin. Mä en sentään menettänyt sorkkarautaa. Noniin, sorkkarauta. Niin tää on sorkkarauta. Ei, niin, crowbar. Lissä näet ne päät ei resetä. Resettas on nää. Miksi ei ne resettais?
Eli täältä. Onkohan? Täältä alalta. Tuohon se yltää. Mä silti käännäs. Onko se yltää? Siis mä nappasin siis, häh? Sitten tuolta toi. Mä tiesin, että sä avaa sen mikro. En mä myös tiedä, että se menee tohon. Eiku häh? Meneekö? Se menee tohon. Mut toi ei mene sitten varmaan. Niinku menee se. Punainen on 6. Vihreä on joku. Tää mä tiiä itseasiassa. Sekään se vihreä. Mikä on tän kartan idea? Siis tossa on ku ruksi. No puu vieressä. Niin meinaaks, kun mä löysin sen, se on tossa. Se viimeisen varmaan saa, kun mä saan sen sarven tohon. Mut kun tietäis, missä se sarvi on. Tai siis siellä on aika monta niitä... Niitä. Hirvenpäitä tai niitä. Tai niissä saa... Ei sit yhdestäkään saa sitä sarvea pois. Tossa on jo. F. Eikö se viimeinen taitaa olla täällä? C jostain. Se on joku semmonen... Tää... Mä oikeesti lupaan, että se C on semmonen... Että sä vaan löydät se, jos sä... Mitä vittua mä sanon kata? Minä en tiedä. Mitä vaan? C. Mä oonks lupaat, se on silleen, että sä vahinko katot ennekin, että sä vaan löydät sen. No ei varmaan täällä ylällä, mutta... Tai siis ei ainakaan täällä... Eiku, onhan se täällä! Aha. Läppäs täältä keilahallista ja pois papparaan. Niinhän sä näkää lähe hetki. Täällähän se sarvi olikin. Taas jälleen kerran oikees. Sitten tuolta saa ton. Jep. Ja se on nelonen. Niin se on. 01846. 01846
81064. Mitäks olet tossa alalla? No niin, mä en tiedä mitä mä tein viimeksi väärin. Yes, aarejahti. Aarejahti, mihin sitä avain käy? Minkälainen avain tässä on? Kirja-avain. Siis mitä tän tässä meinaa? Jääks mä vielä tän papparisen talon luo? Lääks mennäkin muualle? Damn. Menin takas teille naapurin taloon kattoo, et kävisikö tää avain johonkin. Niin. Mä huomasin jotain, mitä mä en aikaisemmin huomannut täällä. Tässä on ollut kahva. Mitä siellä kahva olis tehnyt? Sä olisit avannut tää ove. Mitä sä olisit täällä tehnyt, niin sä olisit... Tehnyt... Et yhtään mitään. Ainakin sä oot sen, mä sain sen tänkin auki. Moro! Oo. Tänne mun on ilmeisesti pakko sitten mennä, kun mä tänne spavnaan. Tänne, jes, no niin. Kello. Mitä menee siihen autoon? Sulla on karhu, tietenkin. Tai se pää, karhun pää. Hei! Miks Meksikos? Mexico. Oli jo hyvä. Tää meni siihen ihmemuotoiseen. Tai en mä tiedä mihin toi itseasiassa menee. Jos mä menen alas, se varmaan selviää. Ota vihreä. Aha. Joo. Ihana. Eiku vaan. Saat saavan tällaista. Mihin ne meni? No mulla on hirveänä kaikkea, mutta mä en tiedä mihin puoletkaan näistä tavaroista menee.
Sen mä tiedän, mihin mä menen. Mä aion mennä editoimaan tää videota. Nyt tää video loppuu tähän. Kiitos kaikille, jotka eivät katsoa tätä videota loppuun saakka. Muistakaa tykätä tästä videosta, saatte nähdä lisää Hello Neighboria. Muistakaa tilata mun kanavansa, nähdä lisää mun kontenttia. Muistakaa pistää kello päälle, saatte ilmoitukset kaikista videoista, mitä mä julkaisin. Moro!